Enää ei vain tunnu samanlaiselta kuin silloin, kun tapasimme ensimmäisen kerran. En taida enää viihtyä kanssani yhtä hyvin. Ehkäpä jos minulla olisi uusi istuin, haluaisit varmaan viettää enemmän aikaa kanssani. En ole kovin vaativa, mutta voisit edes siivota minut silloin tällöin. Meillä oli niin hauskaa yhdessä. Kesäpäivinä, musiikin soidessa. Entäpä jos meillä olisi sellainen uusi digitaalinen radio? Olisit varmasti haltioissasi. Luulet varmaan, että murehdin liikaa. Mutta jos hankkisit sellaiset uudet LED-valot, tuntisit olosi turvallisemmaksi kanssani, vai mitä? Varmasti nämä asiat voitaisiin korjata käymällä jälleenmyyjän luona. No niin, nyt tuntuu paljon paremmalta. En malta odottaa seuraavaa yhteistä kautta.